Anfelder menee vasta viidenneksi. Kolmasti 16, 2 × 16.5 saa hän tuomareilta, kun Andreas Goldberger, niin ikään Itävalta, on hyppyvuorossa. Viisi. 5,3 pistettä enemmän hänellä oli ensimmäisellä kierroksella kuin Franci Petekillä. Eli hänenkin pitäisi yltää yli 100 metrin ohittaakseen Franci Petek. Akala on tällä hetkellä viidentenä, Jari Puikkonen kuudentena. Ja Goldberger on sitten jo ilmassa V-tyylin miehiä ja hyppypiloille. Ruotsin Mikael Martinsson on seuraava, jota odotamme tuolta. Mikael Martinsson, näin voidaan sanoa, hänen mäkiviikon aikaisempien esitystensä perusteella hivenen epäonnistui tuossa ensimmäisen kierroksen hypyssään, kun Vesa Hakala siinä nousee ylös tuonne kohti tornia. Suomalainen on siis tällä hetkellä kilpailussa.